tapahtuma. Ketä mä kutsun sinne, mä en tiedä. Niin se statuskin piti päivittää. Entäs ne seurakunnan sivut? Ai niin, minkä kuvan mä nyt tungen tonne? Joo, mä menen nyt tonne toiselle koneelle. Eikö mulla oli tää puhelin tässä? Täällähän se kuva oli. Ai toikin on soittanut, en mä nyt sille soita. Mitäs tää toinen puhelin? Ai niin, en mä muista tän koodia. Mitä? Ohjelma tarvitsee luvan voidakseen jatkaa! Mä en kestä tätä konetta. Herätys, hei. Hei, nyt ylös. Nostetaanpa tähän näin. Varovasti. Täällä on ihan tolkku poissa. Ei mitään. Hengittää kuitenkin, mutta taju on pois. Herää. Tää on kuule ihan selvä somekuumetapaus. No sehän se. Voitteko laittaa tilat valmiiksi somekuumetapausta varten? Akuutti kriisi. Odota vielä. No niin, valmista. Sitten. No. Päivää. Joo. Mikäs on tilanne? Kuka potilas on? No, vaikuttaa somekuumepotilaalta. Aivan Löydettiin tajuttomana. Mistä tilanteesta? Facebook kaatunut ja ohjelmapäivitystä kysyy. Jaha. Tajuttomana työpöydän ääressä. Jaha, ilmiselvä hiiriranne. Joo, näppäimistö kyynärpää. Selvä. Kuunnellaan elintoimintoja. Ouch. Joo, ei. Kuule mitään. No niin, sitten toimintaa lääkitään. Tää on sen verran nyt vakava tapaus, että tarvitaan tehokkaammat aineet. Mitä ehdotatte? Tässä RSS-feedia, hashtagia ja blogitusta. Ainakin näitä alkunsa ja... Laitetaanko 3500 milligrammaa kutakin näin alkuun. Katsotaan, onko mitään reaktiota. Tämä varmaan paikallaan ja... No niin, lähdetään tällä annostuksella liikkeelle. Täällä on nyt 60 milligrammaa. Katsotaan riittääkö, lisätään annotusta tarpeen mukaan.